No niin, nyt alkaa sitten ensimmäinen päivä täällä Philadelphiassa. Pahoittelen nyt sitä, kun en enää pystynyt tuossa eilen illalla kuvaamaan. Se joutuu ihan yksinkertaisesti siitä, että kamerasta loppu akku. Ja se antaa niinku ehkä semmoista jonkinlaista osviittaa siitä, että mitenkä paljon me on oikeesti täällä Yhdysvalloissa kautta Amerikassa kuvaillu. Mutta siis nyt me ollaan täällä mun siskon kämpillä. Mun isosisko siis asuu täällä Yhdysvalloissa tällä hetkellä. Ja nyt me ollaan täällä sen asunnossa. Ja mä nyt ajattelin vähän niinku kuvata tätä, minkälainen paikka tämä sitten niinku on. Elikäs. Siinä on tämän paikan etuovi, oikein hieno. Siinä on vaatekaapit, on oikein hienoa jälleen kerran. Sitten heti tässä niin kuin, oven vieressä on keittiö. Siinä on astianpesukone, kaapistoa, uuni, viesi, mikro. Mikro pitää olla tietenkin, koska ollaan amerikkalaisia. Leivän paahdinkin on siellä. So fancy. Ja tässä nyt on sitten yksi näistä asioista, mitä on täällä Amerikassa. Eli jos olette niinku omia esimerkiksi niinku kännykän latureita, ne ei välttämättä toimi näissä amerikkalaisissa pistorasioissa ilman, että sulla on sitä adapteria. Tai niinku semmoista adapteria, mikä niinku tavallaan muuttaa sen tyylin. Sitten on jääkaappi, tai no ei sitä tyyliä, kun se ulostulon. Sitten tässä on sitten vähän tätä liesiä ja niinku sitten siinä on tommonen pesualue. Ja tässä on myöskin samalla on jätemylly. Ja tuonne sitten heitetään niinku kaikki ruuat ja sitten en muista ihan, että mistä tarkalleen se oli, että pitää painaa, mutta jostakin se kuitenkin sitten ne ruuat sieltä häviää. Sitten vähän Diet Coke, pakko olla. Ja sitten mitäs tässä, siinä on vähän vähkinöitä, sitten on vähän viiniä. Isosiskoni on hyvin sivistynyt, kyllä. Ja siinäpä onkin vielä sitten tommonen ihan hyvä kuva, joka kuvastaa sitten oikein tätä sopivasti. Mutta tässä on sitten tämä olohuone. Siinä on se, missä minun vanhemmat nyt nukkuu tällä hetkellä, tämmöinen levitettävä sohva. Siinä on tämmöinen niin pikkuinen lämmitin. Sitten tämmöinen jalkalamppu on siinä. Ja siis siinä on kattotuuletin ja tämä huoneen korkeus on siis aivan naurettava. Tuossa on se paikka, missä minä nukun. Tässä on tämmöinen pikkuinen pöytä, muutama kynttilä. Mutta siis tämä, jos niin katsoo tätä, niin että miten korkealle tämä oikeasti yltää tämä huone ennen kuin tulee katto vastaan. Siis tossa on niinku ihan valehtelematta joku 5 tai 6 metriä tuota seinää niinku ylöspäin. Ja sitten siinä on minun isosiskon, minun mielestä ainakin minun isosiskon työpiste, en ole ihan täysin varma. Sitten siinä on vähän tämmöstä taas lisää lipastoa, sitten siinä on pikku nälkä, kyllä. Ja sitten ruokapöytä, tämä on tämmöistä perusshaibaa aika lailla. Ja tämmönen sitten on tästä niinku keittiöstä kautta oleskeluhuoneesta on tämmönen näköala. Ihan tämmönen mukava. Rautataan vähän tätä verhoa siinä, niin siinä menee tommonen pikkuinen autotie. Tässä on sitten vähän tätä lähiötä. Myös niinku minun isosisko asuu täällä University of Pennsylvania niinku tällä tavallaan yliopistokampuksella. Tässä on kaksi eri yliopistoa. On tuo, mikähän se oli nyt se toinen? Se oli, oliko se joku Drexler tai joku muu semmonen. Muu semmonen yliopisto, en oo ihan varma. Ja sitten on University of Pennsylvania. Ja minun sisko on tuossa University of Pennsylvaniassa töissä. Mutta sitten, siinä on tommonen viinirypäletaulukko. Kuten te varmaan ehkä osaatte päätellä, niin minun siskoni tykkää erittäin paljon viineistä. Hän ei ole kuitenkaan mikään juopo, voin vannoa sen. Siinä on sitten hänen aviomiehensä työpiste. Ainakin minun mielestä toivonkaan, en ole nyt aivan väärässä. Tässä on sitten tämä heidän sänky ja kyllähän se pikkuinen sänky, niin. Juu, tämmönen perusamerikkalainen peti. Ja sitten taas siinä vielä lisää näköalaa. Ja täällä on aika paljon on huomannut, että jos sitä nyt asustuu tarkentamaan tänne oikeaan kohtaan. Niin täällä on aika paljon Penn Medicine. Siis niinku tuolla on. Sanotaanhan, että tuolla on Penn Medicine, tuossa on Penn Medicine rakennus. Sitten taitaa vielä jo tuollakin lukee. Sielläkin on Penn Medicine. Et aika paljon on kyllä tätä Penn Medicinein rakennusta tässä ympäristössä. No, mutta näköjään ne lääkkeet on sitten tärkeitä. Tuossa kaapista en oikein tiedä, mikä ihme se on. En oo viittynyt mä kahtomaan, en halua loukata kenenkään yksityisyyttä, vaikka se minun siskoni onkin. Sitten vessa. Vessa on ihan tämmönen hieno. Siinä on toiletti, vähän vessapaperia, lavuaarin, erinäisiä tarvikkeita. Siinä on minä, moi, terve kaikille. Ja sitten siinä on tämmönen kylpyamme kautta suihku, kyllä. Näin ikään, ja tässäpä nyt alkaa olemaankin tämä talokierros. Siinä on vielä Yhdysvaltojen kartta. Ja tää ei oo vissiin ihan mistään viimeisimmästä päästä, koska tuolla on pari osavaltioa. Esimerkiksi niin kun, tässä, missä pitäisi olla Oklahoma, niin siinä lukeekin, että Indian Territory. Ja sitten täällä oli vielä joku toinen, oli missäköhän se oli. Se oli tässä. Tässä pitäisi olla Wyoming, mutta tässä lukee, että Attached to Dakota. Mutta eipä tuolla nyt oikein mitään voi, se ei oo vissi ihan mistään viimeisimmästä päästä. Ainakaan niin kuin näin minun päättelyjen osalta.
Mutta nyt me tässä alkaakin sitten silleensä, että me lähdetään käymään nyt tuolla Philadelphia vanhassa kaupungissa. Te saatte sieltä vähän kuvaa, siis tää Philadelphia on aiemmin toiminut niin kuin Yhdysvaltojen pääkaupunkina ennen kuin siitä tuli sitten Washington DC, sitä pääkaupungista siis. Mutta me lähdetään nyt käymään tuolla vanhassa kaupungissa ja siellä on just se, niin kuin kaikkea tämmösiä niin kuin USAn historiaan liittyviä juttuja. Et siellä on muistaakseni on muun muassa se Liberty Bell ja sitten on niin kuin useista näistä entisistä presidenteistä on myöskin patsaita. Mutta me lähdetään käymään sitten siellä ja siellä on myöskin sitten kaikenlaisia kauppoja ja muuta ja joku täyttäisi torvea aika kova äänisesti tuolla ulkona saattaa kuulua. Mutta niin, me nyt lähdetään sinne. Minä kuvailen sieltä vähän erilaisia asioita, muuta sellaista, shaibaa. Ja tietenkin päästään nyt tutustumaan niin kuin semmoinen erittäin heikosti tähän Philadelphian kaupunkiin. Ja eiköhän me nähdä sitten siellä. Saanko meidän kävellä edes? Meillä on parhaamme kuten. Saa! Laittaa taas kuvaa minuun. What the fuck?
Vanhasta kaupungista lähdimme suuntaamaan kohti South Streetia. South Street on Philadelphiassa sijaitseva erittäin pitkä kauppa- ja ravintolakatu. Kadulle on tyypillistä punk- ja hip-hop-tyylinen ulkonäkö. Syömässä kävimme Johnny Rockets-nimisessä ravintolassa. Tällä hetkellä ollaan nyt sitten syömässä sen nimisessä paikassa kuin Johnny Rockets. Ja tää on nyt tästä aika lailla tämmönen juurikin vanha-aikainen, että josta se mitä näkee noissa niin 70- ja 80-luvun amerikkalaisissa komediasarjoissa. Semmosia kunnon vanha-aikaisia burgeripaikkoja. Ja meitä on se aikamoisen mätä itselleen, että katsotaan, että minkä makuusta se sitten on. Päästi kyllä näkemään työkin sitä siellä. Okei, okay, eli tässä onkin nyt sitten tämmönen nuuruoka, eli ekana on tämmönen kunnon burgeri. Ihan. Ja tämmönen hyvän kokoinen hampurilainen on siinä. Siinä on tuota noin pihvijuustoa ja pekonia. Sitten on vanilla kokista, suklaa, pirtelö. Sitten on vähän ranskalaisia. Tässä laitetaan noin kuppi, johon tuo tarjoilija teki ketsupilla teki hymynaaman. En mä tiedä tykkäskö se myös tosta sen verran vai ei. Mutta nyt on sitä aika päästä näihin kulinaristisiin maailmoihin. Ja voin kyllä sanoa, että South Streetillä näki kyllä mitään erilaisempia juttuja. Tässä niistä pari esimerkkiä. South Streetille lähdimme suuntaamaan takaisin kohti Philadelphian keskustaa ja poikkesimme myös Hard Rock Cafeessa. Meillä emme pajat sekaisin. Tällä näytti olevan 4, 2, 3, 1, jotain just tämä. Oi. Aha!